Jaha, tervetuloa tänne erikoisen postiosuun. Nyt on radio. Minä sain katsoja postina viime, tai katsoja toi itse asiassa tämmöisen kylmän laukun, jossa on radio. Nyt on radiokin täällä. Huolettomana elles. Joo. Pääs vähän postiosuutta nyt tässä. Postia on tullut tuota runsaasti nyt. Katsotaanpas nyt porukalla. Ja lauantai-illan ratok. Eli nyt tätä kirjoittaessa on lauantakki-ilta. Lauantakki-ilta. Päiväpainumaan maille. Maillehan nyt päiväpaino. Helvetti nyt ikkuisia päiväkkä on. Mä tuossa pimeisin, en mene noin typeen mäsit. Vielä paistaa aurinko. Annapas tuohon tuo tukiasema. Ja kyllä hyvin toimittamaan, mutta eipä se nyt toimi. HGPRS. Niin minä pojana postissa, tai tuota postilaatikossa oli 5 päärynää vissyä. Kiitoksia. Mä juon tässä illan kähmessä, että mä minä popparia tein tuossa. Kohta painua makkoomaan. Tiellähän minä olen tällä rantsussa. Jaha. Ja mä olisin vähän postia läpi. Jouko Äänekoskelta kävi tuota päivästä tänä aamuna. Kiitoksia Joukolle käynnistä ja terveisiä sinne Äänekoskeen. Jaha, sitten käydäänpäs postia läpi. Sitten on tämmönen Huski. Tämäkin on niitä kortteja, jotka on kolmiulotteisia. Mitenköhän ne nämä tekkää? En tiedä näkyykö kamerassa, mutta se on jänniä kolmiulotteisia. Nämä on Huski, nätti ja koi. Pyllyreikäkoiria. Katsotaanpa. Mistähän tämä on laitettu? Tässä on selve. Ei tässä ole selve. Terve vuon! Terve vuon! No terve vuon! Mikäli purasu kortti reijät? Onko tässä reijät? On, tuossa on reijät. Koira purasu. Niin. Hyvä, että halli on pystyssä ja kestää varmasti tuulet ja tuiskut. Toivotaan näin. Toivotaan, että joskus saamme toisenlaisen maahan. Otan tuosta vissyä. Tuulet ja tuiskut. Siellä taitaa olla helteitä. Täällä pohjoisen suussa vain 12, plus 12 astetta. No tuota, varmaan on nyt Lapissakin nyt, että pohjoisessa on lämmintä. Nythän täällä oli varmaan 30 yli päiväisellä. Aika hiostavaa keilö. Tuletko tänne ampujaan? No ovun auku. Perkele. Vähän ampujan helvetti. Tänne tarvitaan. Niin, täällä pohjoisessa, no on varmasti lämmintä on nyt pohjoisessakin. Tota, näillä mennään. Ei sen tää lunta sata. Kohtahan se pohjoisessa rupee lunta sataamaan. Päiväisellä kävi tietysti tuo tiilikainenhan se oli tässä, tai tuossa nyt ihan illan kähmeessä kävi. Sehän oli tuolta, niinhän se nyt oli. Niin tiirikainen käy tuolta Kemiistä. Niin siellä on tuota, käy tuossa illan kähmeessä käy. Terveisiä vaan sinne. Kyllä monta tuntia tätä kirjoittaessa on. Lauantai-ilta on melkein 10 kello. Niin tuota, terveisiä vaan siitä. Ei sentään lunta sata, no ei sata. Terveisiä varaa Lappalainen.
varaa. Se kuuluu Lapland. Terveisiä vaan varaa lappalaiselle. Tukki rekka taitaa ajaa. Ryminä kuuluu. Mä en jää yötä myöten yhdimmässä. Sitten on tullut kirje tuommoinen, on tullut tuota postilaatikko. Oli tullut. On postilaatikkohan se nyt. Siellä on tuommoinen aurinkoinen kortti. Tuo. Katsotaanpa. Terve vuon metsämaan. No terve vuon. Ollaan oltu viettämässä helteistä mökkilomaa viikkoa Karvion seudulla. No että on ettelemö. Karvion on tuosta 18 kilometriä on suoraan tuosta Linnuntien. Nyt hieman viileämmän ja pilvisemmän päivän ratoksi päätimme lähtemään katselemaan nähtävyyksiä. Samalla tuoda sinulle juhannusjuoma. Niin, että mä tässä tulla jo viime viikolla tämä. Enpä nyt muista. Tämä vissi on kyllä hyvä. Nyt se on jo ampujainen siellä. Perkeleen torrikka, mene pois. Helvettikö ne tänne työntäytyy? Kun siinä aika oli oluttakin oli yksi, mutta olutta en tänään juo ennen. Tai en juona jo olutta, en oo juo. Juhannus on hauskaa. Juhannusta toivoo Jari ja Emma Mikkelistä. Kiitoksia. Juhannus on nyt männä, mutta... Noin. Kiitoksia kortista ja kiitämme. Punaiselta näyttää, että mä oon oikeesti keltainen, mutta tällä on nyt tuossa on... Tuo valot on vielä tuossa lieden osa tässä lieden lämpimä. Tässä on tämä kattovalo on vielä. Kiitoksia sinne Mikkelin suun. Isi. Sitten on tuo minun. Mä kokkelin sitä levyä. Kokkelin. Huomenna tullaan vähän Karvioon liittyviä juttuja, niin tuli huomioon. Siitä sitten nyt lisää. No niin. Ja sitten on tullut tämmönen pakitsi. Terve vuon. Tässä sinulle ja isällesi kesäterveiset Jyväskylästä. Olemme viettämässä juhannusta Valaimon luostarissa. Hyvää juhannusta sinulle, isällesi ja kissan ketalle. Terve Heikki ja Laura. Saa lukea. PS-videosi ovat hyviä ja hauskoja. Kiitoksia vaan, että on semmoisia. Mä oon noita slakupiippuja. Nämä. Niin. Seven Seas, Pipe Kruken, Hekteet, Nekjo, Vidokkojen, Kunnat, Komppani. Lakeksen makuinen makeisia. Skippers Pipe. Kiitoksia Heikki ja Laura Jyväskylä. Noin. Kiitämme. Kiitämme muitakin osallistumisesta juhlaa hetkenä. Nätti on tuo. Se on jännä tuo, kun se on tuommoinen kolmiulotteinen kortti.
koiran ketaleita. Tässä on tuo vissua. Onko jääkoppi pysynnä kylmänä? No. On se pysy. Onko takaisella kerran pysynnä kylmänä? On. On, juhuu, tässä. Panen tuon pullon tuohon jääkaappiin. Ja tässä on ratio. Tuommoinen. En mennä kaikki tupeen mäsit mennä. Joo. Kiitokset, mä olin vähän poikkeuksellinen. Tänään tässä nyt sen kummempaa ihmeellistä ollut. Tää vähän aikoo katsella surffoilla netissä ja painua sitten makkoon. Makkukselle. Joo. Eiku suntakkipäivän jatko. Tämä tullut aamusella tämä hirvitys. Hirvitys ulos. Joo. Nää painun kohta makkoon. Siellä näkyy lampi majesteettis. Kyllä. Tänään aamuna kävin aamu uinnilla.